Terve! Olen Oskari Rantala, olen väitöskirjatutkija. Asustelen Jyväskylän Kortepohjassa. Mulla on pari lasta, yksi vanha kissa, on ehdolla Jyväskylän kuntavaaleissa, samoin aluevaaleissa Keski-Suomessa nyt näissä vuoden 2025 kevään vaaleissa. Numerot 552145 näkyy tuossa alempana. On tällä hetkellä Jyväskylän vasemmistoliiton valtuustoryhmän puheenjohtaja tuolla Jyväskylän kaupunginvaltuustossa, ja sitten samaten on meidän puolueen edustaja Jyväskylän kaupungin sivistyslautakunnassa. Olen pari kautta ollut siellä, eli käsittelemässä näitä koulutuksen, varhaiskasvatuksen, nuorisotyön asioita. Ja no, tärkeitä päätöksiä tietysti, kun nykyään koulutus on kunnan menoista 70%, kun sote siirtyi hyvinvointialueelle. Eli isoista asioista puhutaan. Omat henkilökohtaiset tämmöiset vaalikärjet näissä vaaleissa on pienituloisille parempi Jyväskylä. Jyväskylässä on paljon pienituloisia pätkätyöläisiä opiskelijoita, lapsiperheitä. Sen pitäisi näkyä kaupungin kehittämisessä. Asumisen hintaa pitäisi laskea, joukkoliikennettä, perusterveydenhoitoa saada maksuttomaksi. Sitten haluaisin enemmän tietoon perustuvia päätöksiä, enemmän tutkittua tietoa, vähemmän ennakkoluuloja, jotka jarruttaa oikeasti esimerkiksi ilmastotoimia tai poliittisia päätöksiä sosiaaliturvaan, päihdepolitiikkaan liittyvissä asioissa. Sitten lapsilta leikkaaminen tulee kalliiksi ja on typerää. Että peruskoulu, varhaiskasvatus, toinen aste on kuitenkin se niin kuin yhdenvertaisuuden perusta, mille suomalainen hyvinvointiyhteiskunta on rakentunut, ja viimeiseksi monimuotoinen kulttuuri ja elävä kaupunki on niin kuin tärkeää, että oikeus kulttuurikokemiseen, tekemiseen kuuluu kaikille lompakon paksuuteen katsomatta, ja kaupungilla on siinä iso rooli. Mutta se näin lyhyesti. Ajattelin, että voisi kokeilla, miten vaalikoneet toimii, mitä ehokkaita sieltä mulle nyt löytyy. Muistanko enää itse, mitä näihin kysymyksiin edes vastasin, ja millä perusteella ajattelen sitä, mitä ajattelen. Eli otetaan esille Yleisradion vaalikone, vaalit.yle.fi. Sieltä löytyy kaikki Suomen kunnat, myös Jyväskylä, ja mennään kuntavaalikoneen puolelle ja painetaan aloita. Näin. Ensimmäinen kysymys. Kuntani tulisi asettaa yläraja peruskoulun opetusryhmien koolle. No joo, opetusryhmän koko tai luokkakoko on tärkeä asia koulussa, ja kun leikkauksia tehdään, niin se, mistä voidaan säästää, on se, että paljonko meillä on opettajia, paljonko meillä on tiloja, ja nämä ihan suoraan tietysti niin kuin näistä syntyy se, että minkä kokoisissa luokissa opiskellaan, ja se on aivan totta, että opetusryhmien tulisi olla nykyistä pienempiä. OAJ:n selvityksen mukaan joka 7. opettaja työskentelee semmoisessa luokassa, missä on 30 oppilasta tai enemmän, mikä se on aivan valtavasti, ja siinä on sitten aika vähän aikaa per opiskelija, per lapsi oikeasti niin kuin miettiä sitä, että millä tavalla se opetus voidaan toteuttaa parhaalla mahdollisella tavalla. Eli olen niin kuin samaa mieltä tästä itse tavoitteesta. Tietysti siihen toteuttamiseen liittyy erilaisia juttuja, että jos se on tosi sitova taso, niin sitten kun ryhmä on täynnä, niin esimerkiksi kun alueelle muuttaa uusi lapsi, niin hän sitten, pääsisikö hän siihen ryhmään, pitääkö hänen mennä toiseen kouluun sen takia, että se oman lähikoulun opetusryhmä on täynnä, että tämmöisiä niin kuin kysymyksiä tähän kuuluu, ja niin kuin kohtuuttomia tilanteita pitäisi ehkäistä. Ryhmien muodostaminen aina tietysti palaa peliä, mutta vastataan täysin samaa mieltä, koska asia on tärkeä. Sitten toinen kysymys. Pienten koulujen lakkauttaminen on perusteltua säästösyistä. No, tämä on aika monimutkainen asia. Ehkä voisi vastata näin, että pienten koulujen lakkauttaminen ei oikeastaan ole toimiva säästökeino varsinaisesti, koska se ei juuri säästä rahaa. Ainakin Jyväskylässä
on keskusteltu niin kuin Kuohun koulun tulevaisuudesta, joka on tämmöinen pienehkö kyläkoulu, jotain kymmeniä lapsia. Ja siinä säästöt on sitten joidenkin 10 000 luokkaa, mutta sitten jos katsotaan meidän kasvatuksen ja opetuksen menoja, ne on useita satoja miljoonia, ja sinne on tullut nyt niin kuin tämän oikeistolaisen leikkauspolitiikan seurauksena usein miljoonan semmoisia leikkauspaketteja, että ne säästöt, joilla tämmöinen kuntatalous voidaan oikaista, jos halutaan käyttää tämmöistä niin kuin talouskuria ja leikkauksia siinä tärkeimpänä työkaluna, niin ne on miljoonia, että siinä ei parit 10 000 sitten suuntaan tai toiseen oikeasti hirveästi merkitse, kun opetus on kuitenkin järjestettävä kaikille lapsille, ja kaikkien lasten pitää päästä kouluun. Koulukyydit pitää järjestää, jos ne on kauempana. Ryhmäkoosta riippuu, että tarvitaanko opettajia jatkossa sitten vähän vähemmän, jos jostain yksiköstä voidaan luopua, mutta eihän se sitä koulun käyntiä vähennä tietenkään, koska lapsimäärä on sama. Et lähinnä ne on sitten tilakulut, mistä tässä puhutaan. Et keskustelu pyörii aika väärillä urilla, kun Jyväskylässäkin pidetään valtuustossa palopuheita siitä, että kyläkoulut pitää säästää tai ei pidä säästää, eikä niin kuin siitä, mikä on paljon tärkeämpi asia, että montako miljoonaa päätöksentekijät on valmiita lapsilta ja nuorilta leikkaamaan, kun peruskouluun ja varhaiskasvatukseen tulee näitä massiivisia säästöpaketteja. Tietysti kun oppilasmäärät laskee tästä ennusteiden mukaan 10 vuoden aikajänteellä aika paljonkin, niin jollain aikavälillä varmasti koulujakin vähennetään, mutta se nyt ei ole säästötoimi siinä mielessä, että sillä voisi vajetta paikata merkittävällä tavalla, joten sanotaan nyt eri mieltä tohon. Okei, kunnassani tulisi tarjota mahdollisuus opiskella ruotsin kieltä suomenkielisissä kouluissa jo ennen peruskoulun 6. luokkaa. No Jyväskylässä vieraita kieliä on tarjolla kattavasti, jos opetusryhmiä saadaan kokoon. Tietysti ruotsi on vähän eri tapaus, koska ruotsi ei ole vieras kieli, vaan kotimainen kieli. Ehkä Keski-Suomi on sen verran vahvasti suomenkielinen alue, että tämä ei täällä ole niin iso kysymys. Kannatan laajoja kielen opiskelumahdollisuuksia. Se on eri asia, että onko toi ruotsi nyt sitten niin kuin semmoinen, mihin erityisesti kiinnostusta olisi lapsilla paljon. Että meillä on Kuokkala Svenska Skolan kaupungissa sitten, missä tarjotaan ruotsin kielistä opetusta niille, joille se on äidinkieli tai niin kuin tärkeä kieli. Okei. No niin, kunnan pitää tukea rahallisesti alle 3-vuotiaiden lasten hoitamista kotona. Tässä puhutaan siis kotihoidon tuesta, jota maksetaan silloin, kun toinen vanhemmista on kotona hoitamassa alle 3-vuotiaita lapsia, eikä lapset ei mene päiväkotiin tai muuhun varhaiskasvatuspalveluun. Ja tämäkin on sillain monisyinen asia, että toisaalta on tietysti hyvä, että lapsiperheet saa valita itselleen parhaiten sopivat lastenhoitoratkaisut, mutta suomalaiseen tähän kotihoidon tukijärjestelmään liittyy tiettyjä ongelmia, että erityisesti systeemin ei pitäisi ohjata siihen, että kun on paljon tutkimusta aiheesta, että niin kuin aivan pienille lapsille päiväkoti ei mitenkään heidän kehitystään niin kuin edistä. Että niin kuin ei voi perustella sillä tavalla, että heidän olisi paras olla päiväkodissa. Mutta näissä tilanteissa, kun toinen vanhemmista on kotona hoitamassa alle 3-vuotiaista lasta, niin usein sitten myös vanhemmat sisarukset jää kotiin ja varhaiskasvatuksen ulkopuolelle. He usein alkaa sitten olla sitä ikäryhmää, joka sitten näistä laajemmista sitten sosiaalisista suhteista ja muista, mitä siellä päiväkodissa tehdään, niin hyötyisi. Ja yksi erityisongelma tietysti on myöskin sitten maahanmuuttajaperheiden, erityisesti äidit, jotka jää usein sitten työelämän
ulkopuolelle ja myös niin kuin kotoutumisen ulkopuolelle. He ei opi suomen kieltä, kun ei käy töissä tai opiskelee, vaan ovat kotona lasten kanssa. Johon sitten pitäisi tavalla tai toisella jotakin ratkaisuja löytää. Kuitenkin käytännössä lasten hoitaminen kotona vähentyy koko ajan, osallistumisaste varhaiskasvatukseen kasvaa, joten kaikista tärkeintä, jos meillä olisi rahaa, niin olisi sijoittaa se varhaiskasvatukseen, erityisesti päiväkotiin silleen, että sinne saataisiin pienempiä ryhmiä ja parempaa opetuksen laatua, mutta sanotaan nyt, että olen jokseenkin samaa mieltä tästä, koska asia ei ole yksinkertainen, myöskin tämä oikeus valita hoitomuoto on tärkeä. No joo, pienenä tarkennuksena vielä, että taisin tässä vastauksessa nyt keskittyä puhumaan kotihoidon tuesta. Tietysti kun kunnan päätöksenteosta puhutaan, niin kotihoidon tuesta ei täällä päätetä, vaan kotihoidon tuen kuntalisästä, joka on kunnan maksama niin kuin ylimääräinen tuki siihen tavallisen Kelan kotihoidon tuen ikään kuin päälle. Kunnan pitää houkutella asukkaita vauvarahalla. Olen hieman eri mieltä tästä asiasta, en siitä, että pikkulapsiperheiden taloudellista tilannetta on hyvä helpottaa erilaisilla keinoilla, mutta ehkä tämä vauvaraha, että tulee joku niin kuin muutama satanen per syntyvä vauva, niin menee vähän jo kikkailun puolelle, että kukaan ei varmasti kuitenkaan pelkästään euron kiilto silmissä lapsia hanki, ja olisi parempi, että lapsiperheiden palvelut olisi niin hyvässä kunnossa, että kaikki, jotka haluaa lapsia, voi niitä hankkia turvallisin mielin siitä perheen niin kuin taloudellisesta tilanteesta riippumatta. Et kun puhutaan syntyvyyden laskusta, niin se, mikä oikeasti laskee, on se, että ei se, että ihmiset ei haluaisi lapsia, vaan se, että ihmiset haluaa lapsia, mutta ne lapsitoiveet ei toteudu. Ja tässä kaupungin palveluilla on iso rooli. Vauvarahasta en ole innostunut. Sanotaan nyt vaikka, että olen täysin eri mieltä. Okei. Kouluissa ja päiväkodeissa pitää vähentää liharuuan tarjoamista. Ehkä vähän suhtaudun niin kuin vähän varovasti siihen, että siitä, että mitä lapsille tarjotaan kouluissa ja päiväkodeissa, tulee niin kuin aikuisten tämmöisen identiteettipolitiikan niin kuin lyömään se, että toiset vaatii lihaa ja toiset vaatii kasvisruokaa, että pitäisi myös kuunnella niitä koululaisia ja päiväkodeissa olevia lapsia, ja erityisesti jos halutaan kasvattaa kasvisruoan osuutta niin kuin ruokailutottumuksista muuallakin kuin koulussa ja päiväkodeissa, niin pitäisi panostaa erityisesti siihen, että se olisi hyvää ja laadukasta se kasvisruoka, mitä siellä tarjotaan, mutta kannatan näin yleisesti ottaen. Koulun on pidettävä yllä kristillisiä perinteitä. Kyllä on sitä mieltä, että kaikkien koululaisten, eikä pelkästään kristittyjen lasten tämmöinen uskonnollinen, kulttuurinen tausta voi olla esillä koulussa sillain mielekkäällä tavalla, että se jotenkin lisää ymmärrystä ja vuoropuhelua ja ihmisten niin kuin tajua siitä, että minkälaisia erilaisia elämäntapoja ja uskonnollisia taustoja on, mutta en koe, että yhden uskonnon tapakulttuurin edistäminen olisi koulun tehtävä. Eli vastataan siihen näin. Seuraava teema. Jos kunnan tuloja ja menoja tasapainotetaan, se on tehtävä mieluummin menoja leikkaamalla kuin veroja korottamalla. No, tämä nyt on tämmöinen niin kuin perinteisin mahdollinen oikeisto-vasemmisto kysymys, eli jos ollaan julkisella sektorilla
jonkinlaisissa rahoitusongelmissa, niin pitäisikö silloin leikata niitä palveluita, mitä tarjotaan hyvinvointiyhteiskunnassa kaikille, vai pitäisikö niin kuin korottaa veroprosenttia, joka kaupungin tasolla tarkoittaa kuntaveroa, joka on, se nyt ei ole ihan suoranaisesti tasavero, mutta siinä on tietyt vähennykset, mutta se on kuitenkin toimii toisella tavalla kuin valtionverot, jotka kohtelee sitten pienituloisia vielä vähän niin kuin paremmin eli kuntavero nyt ei mitenkään ongelmaton vero ole, mutta jos puhutaan siitä, että tärkeintä on pienitulosten ja eniten tukea tarvitsevien ihmisten asiat, niin se, että leikataan palveluita, tarkoittaa, että he ei enää saa palveluita, ja ne, joilla sitten löytyy lompakosta rahaa enemmän, voi hankkia niitä omalla rahalla, vaikka niin kuin jos ajatellaan jotain terveyspalveluita, niin kyllähän se luo niin kuin valtavaa epätasa-arvoa sitten. Ja varsinkin kun otetaan huomioon se, että kaikista pienimmistä tuloista ei kuntaveroja makseta ylipäätänsäkään, niin en pidä veronkorotusta minkäänlaisena mörkönä. Esimerkiksi Jyväskylässä viimeksi, kun tästä äänestettiin, niin sitä korotettiin 0,1%, mikä vastaa ehkä niin kuin keskituloisen ihmisen taloudessa jotakin Netflixiä tai muuta tämmöistä suoratoista palvelun niin kuin hintaa, että ei ne massiivisia on ne veronkorotukset, mitä täällä kuntataloudessa pöydällä on. Olen sitä mieltä, hetkinen. Kunnan tasapaino tässä on tehtävä mieluummin menoja leikkaamalla. Ei kun siis täysin eri mieltä on tehtävä verojen korottaminen on menojen leikkaamista parempi keino. Ja varsinkin kun otetaan huomioon tämä tilanne, että menoja on leikattu vuosia ja vuosia ja vuosia Jyväskylässä ja on mahdotonta oikeasti löytää semmoisia kaupungin palveluita, missä olisi jotenkin niin kuin ylimääräistä, mitä voidaan sieltä höylätä ilman, että se alkaa näkymään ihmisten arjessa. No niin, seuraava kysymys. Pääomatulot on pidettävä kunnallisverotuksen ulkopuolella. Tällä hetkellähän kunnallisverotus koskee vain ansiotuloja, eikä pääomatuloja. Eli jos elät jollain osingoilla tai muulla tämmöisellä, jos olet yrittäjä ja nostat osinkoina ne palkan sijasta sitten elinkustannuksiin tulevat rahat, niin et sitten maksa, et osallistu kunnan palvelujen rahoittamiseen. Ja se on ongelma tietysti eri kunnissa sitten on hyvin erilaisia näitä pääomaverokertymiä, eli varmaan jonkunlainen tasausjärjestelmä tähän tarvittaisiin, mutta ehdottomasti kun rahat on vähissä, niin meidän täytyy tarkastella semmoisia veroratkaisuja, jotka ei rankaise pienituloisia. Joten olen eri mieltä siitä, että ne olisi pidettävä verotuksen ulkopuolella. Okei, kunnan on ostettava ensisijaisesti palveluita omistamiltaan yhtiöiltä. No joo, tietysti julkisten palvelujen yhtiöittäminen yleisesti ottaen ei ole kovin hyvä ratkaisu, mutta silloin kun toimintaa on siirretty yhtiöihin, esimerkiksi Jyväskylässä on niin kuin vesihuoltoyhtiö ja parkkitaloja pyörittävä kaupungin 100% omistama yhtiö, niin tietysti silloin kaupunki ostaa itseltään näitä palveluita, jolloin se on kokonaistaloudellisesti järkevämpää, kun jos ostetaan yksityiseltä sektorilta kokonaan, sitten hinnassa on myös huomioitava se, että omistaja haluaa niin kuin sijoitukselleen voittoa ja tuottoa, kun sitten taas julkisomisteisissa yhtiöissä se tuotto esimerkiksi Jyväskylän omistamien yhtiöiden osalta tulee niin kuin Jyväskylän kaupungin kassaan.
Tietysti Euroopan unionin lainsäädäntö sitten vähän rajoittaa mahdollisuuksia suosia tiettyjä yhtiöitä, eli näissä yhtiöittämisprojekteissakin pitää olla varovainen, mutta siis vastataan tähän näin. Sitten kuntien pitää osallistua maakuntalentojen rahoittamiseen. Jyväskylän Helsinki lennot on erityisen hyvä esimerkki todella huonosta julkisen rahan käytöstä. Ne on lyhyitä. Kun lentokone on ehtinyt nousta, se alkaa laskeutua ja juuri nousu ja laskeutuminen kuluttaa tai aiheuttaa päästöjä lentoliikenteessä eniten, eli tosi pitkillä etäisyyksillä näitä maakuntalentojakin voidaan miettiä, mutta Jyväskylän tapauksessa on täysin älytöntä. Pitäisi panostaa ennemmin sitten vaikka johonkin pikabussiratkaisuihin tai vastaaviin raideliikenteeseen. Eli en näkisi hyvänä, että Jyväskylä osallistuu maakuntalentojen rahoittamiseen. Hetkinen, kummispäin tämä asteikko menee, eli olen siis täysin eri mieltä kyllä. No niin, sitten pienten paikkakuntien työttömille riittää, että tukea työnhakuun saa etänä. No, ehkä jos tarkoitus on myöskin saada työttömiä työllistymään, niin sitten kyllä suhtaudun aika skeptisesti tämmöiseen ehdotukseen. Kuitenkin työttömät tarvii semmoista henkilökohtaista ohjausta ja monesti sitten myöskin pitkäaikaistyöttömät työkyky on jollain tavalla alentunut ja siihen tarvii tukea sen niin kuin ylläpitämiseen, koulutukseen muuhun. Sikäli kun sitten tietysti on paljon ihmisiä, joille oikea paikka ei ole mikään työttömyyskortisto, vaan jonkunlainen sairaseläke tai vastaava, mutta ei mennä siihen, siis olen tästä asiasta eri mieltä. Sitten kunnan pitää tarvittaessa pakkolunasta yksityisiä maa-alueita, jotta se saa tonttimaata rakentamiseen. No ehkä tässä jonkunlainen niin kuin kynnys pitää olla aika korkea, mutta niin kuin tarvittaessa, jos muu maanomistus sitten jarruttaa oikeasti tärkeitä kehityshankkeita, niin pakkolunastus johonkin asialliseen hintaan on ihan mahdollinen. Tässä teemassa olit eniten Veronika ja Oskari Rantalan kanssa samaa mieltä. Sitten alkaa löytyä tuttuja naamoja. Okei. Sitten ympäristöpuolelle. Kuntani tulisi välttää avohakkuita omistamillaan metsäalueilla. Kyllä. Kunnan on asetettava rakentaminen lähiluonnon säilyttämisen edelle. No, tässä on tietysti niin kuin, lähtökohta on se, että kaupungissa tarvitaan myös lähiluontoa ja luontoarvoja ja virkistysalueita, että kaikkea ei voi rakentaa tukkoon. On enemmän sitä mieltä, että olisi parempi rakentaa esimerkiksi korkeampia rakennuksia, että saadaan asuntomäärää lisättyä ilman, että on sitten pakko täyttää kaikki tontit täyteen. Tietysti tähänkin joku semmoinen vasta-argumentti varmaan löytyy, tai että miten niin kuin tiukasti näitä nyt tulkitaan, mutta ehkä nyt olen sitten täysin eri mieltä tästä väitteestä. Kuntaan pitää houkutella lisää teollisuuden työpaikkoja, vaikka siitä olisi haittaa ympäristölle. No, vähän samanlainen kysymys kuin toi äskeinen. Tarvitaan vahvaa säätelyä. Tietysti se ei auta, että niin kuin, onko joku ympäristöä tuhoava tehdas Jyväskylän puolella vai Laukaan vai Muurame vai missä että niin kuin sekään ei ole mitenkään kestävä ajatus, että sysätään vaan niin kuin nämä ympäristöongelmat muiden kuntien ikään kuin kontolle ja niskoille, mutta teollisuuden
ympäristövaikutuksia pitää seurata ja tutkia ja pyrkii kaikilla keinoin vähentämään. Ja ehkä nyt tämmöistä erityisesti saastuttavaa teollisuutta ei tarvitse erityisesti houkutella Jyväskylään. Kuntani on pyrittävä saavuttamaan hiilineutraalisuus jo ennen Suomen tavoitevuotta 2035. Jyväskylässä taitaa olla 2030. Siihen on vielä matkaa. Erityisesti liikenteessä ja rakentamisessa ja energiantuotannossa pitäisi pyrkiä oikein suuntaisia ratkaisuja tekemään, eli lisäämään joukkoliikenteen käyttöä, lisäämään pyöräilyä, kävelyä. Nämä on semmoisia asioita, mihin voidaan vaikuttaa kaupunkisuunnittelulla paljon. Sitten esimerkiksi rakentamisessa puurakentaminen, korjausrakentaminen, se ei ole aina välttämättä tehtävä uudisrakennuksia, voidaan myös saneerata vanhoja, se on ympäristön kannalta kestävämpää. Keinoja löytyy, kunhan löytyy myöskin sitten poliittista vääntöä, että saadaan valtuustoon riittävästi ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että hiilineutraaliustavoitteista pidetään kiinni. Et esimerkiksi perussuomalaiset on pitkään pitänyt puheita siitä, että näistä täytyy luopua ja kaikki päästöjen vähennystavoitteet täytyy lakkauttaa. Sitä en missään nimessä kannata, eli olen tästä samaa mieltä. Kuntani harvaan asutulta alueelta pitää päästä palveluiden ääreen julkisella liikenteellä. Liikkuminen on perusoikeus ja liikkuminen myös ilman autoa on perusoikeus. Ehkä tietysti jos ajatellaan sitä, että miten voidaan liikenteen päästöjä vähentää, tai siis että saadaan vähennettyä yksityisautoilua semmoisilla matkoilla, millä se on helppoa. Eli niin kuin keskusta-alueella, taajama-alueella tapahtuvaan liikkumiseen. Siinä olisi joukkoliikenne halpa ja nopea keino, niin se toisi nopeasti tuloksia, mutta tämä on myös yhdenvertaisuusasia, että muualtakin kuin ydinkeskustasta pitää päästä liikkumaan. Eli olen täysin samaa mieltä siitä. Oskari Rantala oli nyt ykkönen tässä teemassa. Sitten mennään seuraavaan maahanmuuttoon ja kotoutumiseen. Maahanmuuttajat vahvistavat kuntani elinvoimaa. Kunnan elinvoimaa vaikuttavat esimerkiksi asukasluvun muutos, työllisten, työttömien yritysten määrä, kuntalaisten koulutus ja tulotaso. No se nyt vähän riippuu, mitä maahanmuuttajia on, niin monenlaisia ryhmiä, että heidän niputtaminen tällä tavalla yhteen kyllä ei kysymykseen ole vähän typerää, että toisaalta puhutaan sitten, että niin kuin esimerkiksi Jyväskylässä on Jyväskylän yliopistossa kansainvälisiä opiskelijoita, jotka saa täällä Suomessa sitten, jos he tulee EU-alueelta, he saa ilmaisen koulutuksen, heistä aivan ehdottomasti täytyisi pitää kiinni ja he on niin kuin suuri voimavara, jos voidaan saada heidät kotoutumaan Suomeen. Toisessa päässä on sitten janaa on turvapaikanhakijat, jotka tulee niin kuin konfliktialueilta siinä, että Jyväskylään tulee turvapaikanhakijoita, niin eihän heidän tarkoituskaan ole Jyväskylän elinvoima tai talouden parantaminen, että tietysti tutkimuksia on siitä, että hirveän montaa sukupolvea siinä ei tarvitse mennä eteenpäin, kun myöskin sitten tämmöisistä ryhmistä saadaan myöskin jo ikään kuin rahaa viiva alle, mutta ydinhän tässä on tietysti niin kuin humanitaarinen puoli. Mutta on paljon maahanmuuttajia, joilla on potentiaalia vaikuttaa positiivisesti kunnan elinvoimaan. Kuntani pitää kieltäytyä vastaanottamasta kiintiöpakolaisia. No ei, kunnan ei pidä kieltäytyä vastaanottamasta kiintiöpakolaisia. Valtio maksaa kiintiöpakolaista aiheutuvat kulut ja tietyn aikaa ja sitten siinä aikana Jyväskylän kaupungilla on mahdollisuus järjestää palveluita ja kotoutumisjuttuja ja muita sillä tavalla, että
Tämä ei ole kohtuuton kustannus. Suomi on kuitenkin maailman hyvinvoivimpia maita, ja kiintiöpakolaisista, jos puhutaan, niin he tulee YK:n pakolaisleireiltä, he on todistetusti kaikista heikoimmassa asemassa. Eli niin kuin ei myöskään kaikki keskustelu siitä, että he ei oikeasti olisi avun tarpeessa, on niin kuin täysin virheellistä ja turhaa. Eli olen eri mieltä väitteestä, eli pitäisi kieltäytyä. Joo. Sitten kuntani pitää rahoittaa tapahtumia, jotka lisäävät erilaisten kulttuurien vuorovaikutusta. No, tämähän nyt on aivan päivänselvä asia, että tämmöinen toiminta on toivottavaa. Eikä varmaan nyt myöskään mikään semmoinen hirveä rahareikä, että erityisesti lapsille ja nuorille koulutuksen yhteydessä, niin tämmöistä on syytä järjestää. Kuntani pitää säästää maahanmuuttajien kotouttamisen palveluista. Tiedä minkälainen ihminen nyt vastaisi siihen, että kuntani pitää säästää maahanmuuttajien kotoutumisen palveluista. Ehkä he, jotka ajattelee, että ei halua Jyväskylään maahanmuuttajia, koska maahanmuuttajista on liikaa kustannuksia, mutta toisaalta kun panostetaan enemmän kotouttamiseen, se toimii paremmin, niin niitä kustannuksia on myös vähemmän. Eli sinänsä absurdia edes ehkä vastata muuta. Jyväskylässä ei myöskään niin kuin mitenkään törsätä rahaa näihin palveluihin. Seuraava teema. Kulttuuri. Kuntien pitää paikata valtion tekemät leikkaukset teattereiden rahoitukseen. Kyllä olen sitä mieltä, että myös kaupungin teatteritoiminta on tämmöinen kulttuurin perusoikeus ja täytyy tarkkaan miettiä, että voiko niiden rahoitusleikkausten antaa tehdä näin iso lovea teatterien rahoitukseen. Kirjastoja pitäisi muuttaa itsepalvelukirjastoiksi. Tämä on vähän hölmö vastakkainasettelu, koska itsepalvelukirjastot on nimenomaan työkalu siihen, että voidaan laajentaa kirjastojen aukioloaikoja ja palvelujen saatavuutta. Mutta eihän itsepalvelukirjastot sillä tavalla toimi, että ne kirjat itsestään siellä menee oikeaan hyllyyn, vaan kyllähän sielläkin henkilökuntaa tarvitaan. Että olen kyllä sinänsä itsepalvelukirjastojen todella suuri niin kuin kannattaja. Eikä höpsömuotoilu on jokseenkin samaa mieltä tästä asiasta. Kotikuntani olisi hyvä osoittaa tukensa sukupuoli- ja seksuaalivähemmistölle Pride-liputuksella. Olen itse ollut Jyväskylän Pride-kulkueessa useamman kerran. Olen ollut tuolla kirkkovaltuustossa tekemässä aloitteita ja viemässä niitä läpi siitä, että sateenkaariparien vihkiminenkin olisi Jyväskylässä mahdollista. Ja niin kuin asia on mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä. Tietysti tämä niin kuin jos keskustellaan vaan siitä, että onko yhtenä päivänä lippusalossa, niin eihän se maailmaa oikeasti muuta, eikä kunnalta ole vielä satsaus eikä mikään, mutta symbolinen tuen osoitus joka tapauksessa. Okei, sieltä löytyy tuttuja taas. Sitten mennään seuraavaan teemaan. Perusopetusta tarjoavien koulujen määrää on vähennettävä valtuustokauden aikana. Oppilasmäärä Jyväskylässä tällä hetkellä 12 500 tulee laskemaan 10 000 tällä hetkellä olevien väestöennusteiden mukaan 10 vuodessa. No, koulujen määrän vähentäminen ei ole mikään itseisarvo, varmaan siihenkin mennään, en tiedä mennäänkö tällä valtuustokaudella vai seuraavalla, että nyt
siinä mielessä haluaisi esiintyä minään koulujen määrän leikkaajanakaan, ja on ehdottomasti sitä mieltä, että kouluverkon muutokset täytyy valmistella avoimesti ja ottaa eri sitten alueiden asukkaat avoimesti mukaan valmisteluun alusta asti, että nyt on päätöksenteossa ollut semmoisia kuvioita, että niin kuin lakkautuspäätöksiä on valmisteltu ja sitten ne tulee vähän yllätyksenä kaikille, että se on huono tapa hoitaa asia. Jyväskylän on lisättävä maahanmuuttajien kielikoulutusta kotoutumisen nopeuttamiseksi. Täysin samaa mieltä. Jyväskylän on rakennettava Lyseon kortteliin peruskorjattavan Lyseon viereen suunniteltu kulttuurikeskus. Kyllä tämä on valtava hanke, jota on jonkin verran virkamiehet jo pohtinut, mutta asiaa ei ole vielä päätetty tai tuotu mitenkään poliitikkojen pöydälle niin, että päästäisiin näitä suunnitelmia pitemmälle tekemään. Aiemmassa niin kuin suunnitelman luonnoksessa ajatus oli se, että nykyinen pääkirjasto remontoitaisiin tämmöisen luovan talouden keskukseksi, mutta ilmeisesti se on kaatumassa johonkin niin kuin ongelmiin tässä suunnitelmassa valitettavasti. Eli nyt sitten kun mennään eteenpäin, niin täytyy miettiä, että onko paras vaihtoehto pistää yhden katon alle uudisrakennukseen kaikki nämä sinne suunnitellut palvelut, eli museot ja pääkirjasto. Eli tärkeää olisi saada myös kulttuurinen nuorisotyö mukaan siihen. Mutta yhtälöön kuuluu myös se, että mitä tehdään sille vanhalle kirjastotalolle, korjataanko se, mitä sinne tulee, myydäänkö se, kenelle se myydään, että liputan kyllä tämän hankkeen puolesta, mutta tietysti yksityiskohdista riippuu, että onko se sitten paras. Jyväskylän tulee jatkossa toteuttaa isot rakentamishankkeensa itse ei-hippoksen kaltaisella leasing-järjestelmillä. Joo, tämä on erittäin monimutkainen hanke, tämä Hippos-hanke, joka nyt on, kun valitukset meni oikeudessa kumoon, niin nyt kähtämässä eteenpäin, ja siinä on taustalla se, että se on rahallisesti niin iso hanke, että leasing-rahoitus on kaupungin selvitysten mukaan halvin mahdollisuus. Tässä on niin kuin erilaisia rahoitusmalleja siinä, että milloin se on kaupungin taseessa ja lainakannassa ja milloin ei, kun sitten osa niistä toimijoista, jotka sinne Hippokselle tulee, on yksityisiä eikä julkisia tahoja. Tämä on tämmöinen iso kumppanuusprojekti. Olen jokseenkin samaa mieltä siitä, että se ei ole paras mahdollinen moniinkaan tilanteisiin. Kyllä. Jyväskylän pitää vähentää kaupungin lähimetsiä harvennushakkuita ja jättää niitä enemmän luonnon tilaan. Olen siitä samaa mieltä. Sieltä tuli Jenni Suutari ja Hanna ja Sami Valkonen. No niin, jatketaan tuloksiin. 93% olin samaa mieltä ehdokkaan nimeltä Oskari Rantala kanssa. Sitten kakkosena 89% on Vasemmistoliiton nuorin ehdokas, kenties Veronika Laihonen, lukiolainen täältä Jyväskylästä, ja sitten SKP Riitta Tyni ja vanha valtuutettu, joka nyt SKP:llä ei muutamaan kauteen ole paikkoja ollut. Ja sitten tulee muita vasemmistoliittolaisia: Akseli Oopi, Irma Hiirisjärvi, nykyinen valtuutettu, Aino Kenttälä, varavaltuutettu, Kaapo Riikonen, Jyry Virtanen, Jyri Väisänen, Minttu Koponen, Matleena Käppi, valtuutettu, Maija-Stiina Mäntysaari, Tomas Ojapelto, Jenni Puhto, Jenny Riivali, Jenni Suutari Sarvuolle, Tania Haukimäki, Aku Houttu, Hanna Teperi-Vati ja Akseli Ekola, Jenna Herttel, Sonja Karppi,
Lappinen, Aatu Korhonen, Artturi Martynov, Simo Rantanen. Siinä oli tuttuja tosi paljon vasemmistoliittolaisia enimmäkseen, nykyisiä valtuutettuja, nykyisiä kansanedustajiakin, yksi Bella Forsgré ja Matleena Käppi sitten kenties seuraava vasemmistoliiton kansanedustaja Keski-Suomesta seuraavien eduskuntavaalien jälkeen, mutta tämmöiset käppyrät siinä nyt sitten tuli, että 7% on eroa omiinkin näkemyksiin, kun nyt myöhemmin täytteli uudestaan tätä konetta, mutta näin tämä menee. Sopivin puolue, Suomen kommunistinen puolue tämän testin mukaan, mitä jos diplomaattisesti sanotaan, niin heillä on 5 ehdokasta näissä vaaleissa Jyväskylässä ja vaihtoehdot tai mahdollisuudet saada valtuustopaikkaa on semmoisella poppolla aika pienet, mutta onnea matkaa heille. Sitten vasemmistoliitto 84%, selvästi enemmän vastaa omia näkemyksiä kuin nämä seuraavat isot puolueet, jotka täältä tulee sitten vähän matkan päästä. Ehkä mitäs johtopäätöksiä tästä nyt voisi vetää, mä tiedän. Vihreät 77 tässä yllättävänkin paljon edellä sosiaalidemokraatteja. Jos ajattelee sitä, että minkälaisia päätöksiä tuolla Jyväskylän kaupungin valtuustossa on tehty, niin siellä on eniten niin kuin ehkä sosiaalidemokraattien kanssa äänestetty sitten samoja, ja vihreissä on ollut enemmän hajontaa esimerkiksi monenlaisissa talouden sopeuttamiseen liittyvissä kysymyksissä. Keskusta, kokoomus, Liike Nyt, perussuomalaiset tulee viimeisenä. No, ei yllättänyt tämä tulos. Jos minä päättäisin, niin vasemmistoliitolla olisi 40 paikkaa ja SKP:llä 4 paikkaa, vihreillä 16, demareilla vaan 3. Se on kyllä tosi vähän. Et ehkä SDP:lläkin on niinku paljon hajontaa siinä, kun se on iso puolue ja paljon ehdokkaita, että miten sitten isommassa vastaa näihin kysymyksiin, kun ne voi myöskin ymmärtää sitten välillä niin kuin useammalla erilaisella tavalla. Joo, henkinen kotikunta Tampere. No, oletko harkinnut muuttaa? En ole harkinnut muuttaa. Olen asunut Tampereella, kun olin Sivarissa siellä Tampereen ylioppilaslehdessä aikoinaan sen 11 kuukautta, vai miten pitkä aika se nyt oli mutta ehkä joskus vielä niin tämmöisillä mielipiteillä voi henkiseksi kotikunnaksi läsähtää tähän Jyväskylän vaakuna, että sitä odotellessa, mutta tämmöisiä tuloksia täältä Ylen vaalikoneesta nyt löytyi ja muista äänestää. Sinä päätät, minkälainen uusi valtuusto sitten on ja minkälaisia asioita se ajaa ja niin kuin pistetäänkö verot alas ja palvelut leikkuriin vai yritetäänkö pitää huolta palveluista ja kaupunkilaisista ja niin kuin koululaisista ja päiväkotilapsista. Sehän se on se, mihin ne isot rahat menee ja mistä ne leikkaukset sitten otetaan, jos niin kuin valitaan se talouskurilinja. Eli tosi tärkeää käydä äänestämässä.